Ei toi näytä niin massiiviselta kyllä. Tai kyllähän tuossa pakettia on tossa, mutta... 2,3 kiloa pakettia syö jokainen aikuinen mies. Syö todellakin. Tuossa on muistaakseni 30 minsaa aikaa, eikö se ollut? Joo. Belgiassa Teon kanssa ja seuraavaksi ollaan menossa tekemään Belgian toista, mutta ehkä tunnetuinta spagettihaastetta. 2,3 kiloa spagettia sen nimisessä ravintolassa kuin Mr. Spaghetti. Se on joku ketju ihan täällä ja jossain oli, että se on niinku, spagetti on melkein niinku Belgia joku epävirallinen sellainen. Niin. Kun sitä syödään täällä oikeasti niin paljon, ainakin mitä nyt on nähty. Toki ehkä se liittyy myös siihen, että täällä kaikki fillaroi, niin sitten porukka tarvii hiilaria, niin sen takia syödään spagettia. Mutta lähdetään tsekkaamaan Mr. Spaghetti. Katsotaan muuttuuko 7 euron pysäköinti kalliimmaksi, mutta jos näistä nyt kylteistä oikein sai selvää ja Easy Parkista, niin pitäisi olla hyvä. Kato, siinähän se. Mistä sinne on vaan kulku? Is that the entrance to the Mr. Spaghetti or? No, you guys just go through here, between if you is possible. We wait. What? You can go. Here? If I fit? Yeah. I can, yeah. Thank you. Vähän erikoisempi sisääntulo. Vähän rauhallinen tunnelma, tai hyvä niinku tunnelma. Kiva tunnelma. Tää on vähän niinku siistimpi, vaikka toi sisääntulo oli mielenkiintoinen. So you get 30 minutes to finish your 2.3 kilograms of pasta. There is no cool down time, and our current record is 4 minutes and 50 seconds. 4 minutes? Yeah. I think we're just going to try and eat it in 30 minutes. Yeah. Well, thank you. Do you think we can do it? It's possible. Maybe. Teo, teet sä sen? Mä mietin kuka on 4 minuutissa syönyt sen. Joku on huijannut. Se on huijannut, joo. Kuulitte aivan oikein. Tässä Mr. Spaghetin 2,3 kilon spagettihaasteessa alkaa kello tikittämään välittömästi kohti 30 minuutin aikarajaa, kun saat tuon tulikuuman spagettiannoksen eteesi. 3, 2, 1, and good luck! Ihan saatana kuumaa ainakin. Teo jo aloitti. Munkin pitää. Ui vitsi. Mut ei tää on niin pahan näköinen kuin se mikä me tehtiin. Ei oo. Mut 4 minuutissa tää mä mietin valta kuumuutta. Ei. Siinä on ollut joku niinku huijaussysteemi taas. Vitsi, että nää on söpöt. Nää on söpöt. Oh. Nyt joku fysiikan tohtori voisi siellä seuraavaksi kertoa, että kuinka paljon vaadittaisiin vettä, kylmää vettä, minkä asteista vettä, että me saatais tästä tällä 100-asteisesta spagettipologneesesta, niin vaikka nyt joku, en mä tiedä, 30 asteista, mikä olisi niinku ruuan hyvä sellainen syömislämpötila? Ei ainakaan tää on liian. Kato, nyt rupeaa tapahtuu. Mäkin voisin aloittaa. Ui. Vähän parmesaania sinne. Kela siis se ennätysaika on jo mennyt. Eikä? Joo. Siis joku on, en mä tiedä miten on mahdollista. Tää on niin polttavan kuumaa. Jos mietit, miten joku on pystynyt syömään niin kuumaa spagettia, että siinä pystyisi sulattamaan mahtisormuksen ja vielä noin 2,3 kiloa alle 5 minuuttia, niin se johtuu siitä, että kaikki muut, ainakin videoiden perusteella, on saanut jäähdytysaikaa joko pari minuuttia tai sitten ihan loputtomasti. Mutta ei se mitään, haasteessa aina joku asia muuttuu, koko, säännöt, muu vastaava. Pääasiat näistä nauttii ja silti yrittää voittaa ja saada tää 30 spagettiannos ilmaisiksi. Mä nyt niinku tätä pastaa syödä mahdollisimman paljon tästä, koska tuo bolognese on sit semmonen, että sen saa niinku tunnettua. Jos on vaan bolognese jäljellä lopussa, niin vaikka otetaan niinku suppilo tuolta, mä ängen sen sun suuhun ja kaadan sen niinku. No niin, se on aika 10 minsaa mennyt. Ihan sika hyvin oot jo vetänyt, ei mitään jälkeen. Mä en tiedä, onko tää hyvä idea nyt laittaa tätä lisää, mutta mä tuokstaa vähän makuuta. Tätä on kyllä niin paljon tota spagettia, että mä en tiedä kuinka paljon se juusto niinku hävisi tänne. Mulla ei ole enää hirveän kuumaa kyllä.
ei mulkaan, mutta mun niinku kehon lämpötila on taas noussut jo silleen, niinku, että tää hikoilu ei vaan niinku lopu. Mä olin jo tiputellut tänne pöydälle pakettia. Mulki oli... Joo. Sä opit pikkuhiljaa. Se pitää tehdä just tolleen huomaamattomasti, että ei oikein niinku... Mielellään just tänne niinku lautasen taakse, ettei näy. Joo. Me murskataan tää haaste. 17 minsaa jäljellä ja ehkä 1/3, jos sitäkään, niin kuin jäljellä. Kyllä tää menee, mulla mä tiedän loppukohdat, tää menee taisteluun. Nyt taistellaan. Nettisivuilla tästä on väite, että 10 000 ihmistä on yrittänyt. Varmaan jonkunnäköinen ennätys. Ja voi olla, toki näillä on niinku ketjua ja markkinoita tosi aktiivisesti kaikkialla. Niin silleen siistiä, että jollain niinku ketjulla on tällainen haaste, mitä oikeasti sit markkinoidaan ja käytetään. On niinku, taitaa olla niinku yllättävän tunnettu vielä täällä. Joo, just semmonen ehkä, että normi ampalla voi tulla mieleen, että mä pystyn ton vetämään. Pakko oli katsoa, kun se oli käyttänyt niin paljon juustoa. Jos se olisi käyttänyt mua enemmän juustoa ja me molemmat syödään jotain haaste, niin sit se olisi kuitenkin vähän se, no mä käytin kuitenkin juustoa pikkasen enemmän. Mä juonut vettä todennäköisesti enemmän. Varsinkin aamulla kun heräs, niin ei ollut turvotusolo semmonen, että olisi niinku maha pinkeinen, mutta ei ollut kyllä nälkäkään. Oli vähän just semmonen, että tuleeks liian aikaisin. Joo. Eikä kyllä nytkään ei oo nälkää. Niinku tällä Niin. hetkellä. Mut joo, ei se aina haasteisiin niin vaadi sitä, että olisi hirveä nälkä. Ei. Vaikka mä en oo näitä hirveästi tehnyt, niin mä jopa vähän tuntunut siltä, että jos on ihan hirveä nälkä, että maha kurnii, niin varsinkin jos pitäisi tälleen nopeammin syödä, niin tulee jotenkin stoppi aikaisemmin. Oiskohan tos vika? Aika kova. Yes. Yay! And at the same time, congratulations. Yeah. Thank you. Thank you. So you did very good in 20 minutes. Mulla on niin helvetti. Otin multa mallia. Miten mun nimi kirjoitetaan? Ei, mullahan on... Toihan on ihan komea. Älä vittu sano. Tiedätkö sä, mun käsiala on siis semmonen, että no mä voin kertoa tähän videoon sen tarinan, että mä oon saanut matikan kokeesta joskus 4 miinuksen. Joo. Kaikki, en vastannut mihinkään, Ne. ja oma nimi kirjoitettu väärin. Opettaja antoi miinuksen. Haluisit sä jäätellä? Adamin videolta sä näit sitä jäätelyä. Kyllä mä voisin ottaa jälkeen ihan oikeesti. Parhaimpia jälkiöitä ikinä, mitä on syönyt ravintolassa. Onko? On ihan sikahyvä. Ei tää nyt varmaan mikään hirveän erikoinen ole, että jotain niinku nutellaa, kermaa, jotain vähän niinku sokeripaloja ja sellaista. Eikä tarvittu suppiloa. Ei. Missä kohtaa tiesit, että tulee onnistua? Satasin niinku... Siinä kohtaa, kun sä näit sen. Ei. Tai siinä kohtaa mulla tuli vähän hyvän olon tunne, kun se ei näyttänyt niin isolta, mitä mä ehkä oletin. Joo. Mut sit kun mä rupesin syömään, niin siinä alussa tulee se fiilis, että hitsi, tää ei katoa mihinkään. Niin. Mut sit kun sä rupesit huomaa selkeästi, kyllä varmaan joku 8 minuuttia oli syöty, 10. Joo. Niin mä näin selkeästi, että hetkonen, ei tässä ole niin paljon enää, niin sit oikeastaan niinku ties. Mä ainakin tiesin, että tää on mahdollinen, ja sit lopussa, kun ei ollut mikään oksennusolo ja näki, että sitä aika vähän, niin sit mä tiesin, Niin. että menee. Mua vähän kuumotti ittees sun puolesta siinä vaiheessa, kun se oli niin hiton kuumaa. Niin, eli tehiks mä? Niin, hei kato, onko joku saanut täällä sakon? Ja se ei olla me. Ei saatu sakkoa. Ei saatu. Ruokahaaste onnistu. Ilmaiset sapuskat. Oli kyllä hyvä reissu taas. Oli onnistunut. Nyt täällä on There's a new spaghetti hero in town, niin nyt niitä on 2. Jep. Katsotaan mitä seuraavaksi keksitään.